Jeesuksen Kristuksen kallisarvoinen veri, hänen armostaan vanhurskautettu lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, jonka Jumala on asettanut sovitukseksi uskon kautta hänen vereensä. Tulistamaan hänen vanhurskauttaan menneiden syntien anteeksi saamiseksi Jumalan kärsivällisyyden kautta. Julistaakseen, minä sanon, tällä hetkellä hänen vanhurskauttaan. Että hän olisi vanhurskas ja vanhurskastuisi sille, joka uskoo Jeesukseen. Roomalaisille 3:24-26. Heidän syödessään Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsille ja sanoi, ottakaa ja syökää. Tämä on minun ruumiini. Ja hän otti maljan. Kiitti ja antoi sen heille sanoen, juokaa kaikki. Sillä tämä on minun vereni, uuden testamentin, joka vuodatetaan monien edestä syntien anteeksi saamiseksi. Matteus 26:26-28. Heidän syödessään Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi heille ja sanoi, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini. Hän otti maljan, kiitti ja antoi sen heille. Ja he kaikki joivat siitä. Ja hän sanoi heille, tämä on minun vereni, uuden liiton vereni, joka vuodatetaan monien edestä. Markus 14:22-24. Ja hän otti leivän, kiitti, mursi ja antoi heille sanoen, tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan. Tehkää tämä minun muistokseni. Samoin myös malja aterian jälkeen, sanoen, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka teidän edestänne vuodatetaan. Luukas 22:19-20. Silloin Jeesus sanoi heille, totisesti, totisesti minä sanon teille, ellette syö ihmisen pojan lihaa ja juo hänen vertansa, ei teissä ole elämää. Joka syö minun lihani ja juo minun vereni, hänellä on iankaikkinen elämä, ja minä herätän hänet viimeisenä päivänä. Sillä minun lihani on totisesti ruokaa, ja minun vereni on totisesti juoma. Joka syö minun lihani ja juo minun vereni, hän pysyy minussa ja minä hänessä. Johannes 6:53-56. Sen tähden otan sinut tämän päivän muistiin, että olen puhdas kaikkien ihmisten verestä. Sillä minä en ole vältellyt julistamasta teille kaikkea Jumalan neuvoa. Pitäkää siis huolta itsestänne ja kaikesta laumasta, jolle Pyhä Henki on teidät asettanut valvojiksi, ruokkimaan Jumalan seurakuntaa, jonka hän on omalla verellään ostanut. Apostolien teot 20:26-28. Paljon ennemmin siis, kun olemme nyt vanhurskautetut hänen verensä kautta, pelastumme hänen kauttaan vihasta. Roomalaisille 5:9. Siunauksen malja, jonka me siunaamme. Eikö se ole Kristuksen veren yhteys? Leipä, jonka murramme, eikö ole Kristuksen ruumiin yhteys? 1 Korinttolaisille 10:16. Samoin hän otti myös maljan aterian tultuaan ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni. Tehkää tämä minun muistokseni niin usein kuin sitä juotte. Sillä niin usein kuin te syötte tätä leipää ja juotte tämän maljan. Julistatte Herran kuolemaa, kunnes hän tulee. Sen tähden jokainen, joka kelvottomasti syö tätä leipää ja juo tämän Herran maljan, on syypää Herran ruumiiseen ja vereen. 1 Korinttilaisille 11:25-27. Hän on ennalta määrännyt meidät adoptoimaan lapsia Jeesuksen Kristuksen kautta itselleen, hänen tahtonsa mukaan, hänen armonsa kirkkauden ylistykseksi. Tällä hän on tehnyt meidät hyväksytyiksi rakkaassa, jossa meillä on lunastus hänen verensä kautta, syntien anteeksi saaminen hänen armonsa rikkauden mukaan. Efesolaiskirje 1:5-7.
Mutta nyt Kristuksessa Jeesuksessa te, jotka joskus olit kaukana, olette lähelle tulleet Kristuksen verellä. Efesolaiskirje 2.13. Kiittäen Isää, joka on asettanut meidät soveltuviksi saamaan osallisiksi pyhien perinnöstä valossa, joka on pelastanut meidät pimeyden vallasta ja siirtänyt meidät rakkaan poikansa valtakuntaan, jossa meillä on lunastus. Hänen verensä kautta, jopa syntien anteeksi saaminen, Kolossalaiskirje 1.12-14. Ja tehnyt rauhan ristinsä veren kautta, hänen kauttaan sovittaakseen kaikki itsensä kanssa. Hänen kauttaan, minä sanon, ovatko ne maan päällä tai taivaassa. Kolossalaiskirje 1.20. Koska siis lapset ovat osallisia lihasta ja verestä, hän myös itse otti niistä osaa. Että hän kuoleman kautta tuhoaisi sen, jolla oli kuoleman valta, se on paholaisen. Hebrealaiskirje 2.14. Hebrealaiskirje 9. Silloin totisesti ensimmäisessä liitossa oli myös Jumalan palveluksen toimitukset ja maallinen pyhäkkö. Sillä sinne oli rakennettu tabernaakkeli, ensimmäinen, jossa oli kynttilän jalka ja pöytä ja näytelleipä, jota kutsutaan pyhäköksi. Ja toisen esiripun jälkeen tabernaakkeli, jota kutsutaan kaikkein pyhimmäksi. Jossa oli kultainen suitsutusastia ja liitonarkki, joka oli päällystetty kullalla, ja jossa oli kultainen astia, jossa oli mannaa, ja Aaronin sauva, joka puhkesi, ja liiton pöydät. Sen päällä kirkkauden kerubit varjostivat armoistuinta, joista emme voi nyt erityisemmin puhua. Nyt kun nämä asiat oli näin määrätty, menivät papit aina ensimmäiseen tabernaakkeliin suorittaen Jumalan palvelusta. Mutta toiseen meni ylimmäinen pappi yksin kerran vuodessa, ei ilman verta, jonka hän uhrasi itsensä ja kansan eksymien edestä. Pyhä Henki tämän osoitti, että tie kaikista pyhimpään ei ollut vielä ilmestynyt, kun ensimmäinen tabernaakkeli oli vielä pystyssä. Joka oli silloisen ajan hahmo, jossa uhrattiin sekä lahjoja että uhrauksia, jotka eivät voineet tehdä palveluksen suorittajasta täydellistä oman tunnon osalta, joka oli vain lihassa ja juomissa. Monien pesuissa ja lihallisissa toimissa, jotka heille määrättiin uskonpuhdistuksen aikaan asti. Mutta Kristus tuli tulevan hyvän ylimmäisenä pappina suuremman ja täydellisemmän majan kautta, joka ei ole käsillä tehty, se on, ei tästä rakennuksesta. Ei vuohin ja vasikoiden verellä, vaan omalla verellään hän meni kerran sisään pyhään, saatuaan meille iankaikkisen lunastuksen. Sillä jos härkien ja vuohin veri ja hiehon tuhka, joka pirskottaa saastaista, pyhittää lihan puhdistamiseksi, kuinka paljon ennemmin Kristuksen veri, joka iankaikkisen hengen kautta uhrasi itsensä tahdattomana Jumalalle, puhdistaa teidän omantunton kuolleista teoista palvellaksenne elävää Jumalaa, ja tästä syystä hän on uuden liiton välimies, että kuoleman kautta. Ensimmäisen testamentin alaisten rikkomusten lunastukseksi kutsutut saisivat lupauksen iankaikkisesta perinnöstä. Sillä missä testamentti on, siellä on välttämättä myös testamentin tekijän kuolema. Sillä testamentti on voimassa ihmisten kuoltua, muuten se ei ole voimassa testamentin tekijän elossa. Sen vuoksi ensimmäistäkään testamenttia ei pyhitetty ilman verta. Sillä kun Mooses oli puhunut kaikki käskyt kaikelle kansalle lain mukaan, otti hän vasikoiden ja vuohin verta, vettä ja helakanpunaista villaa ja isoppia, ja vihmoi sekä kirjan että kaiken kansan. Sanoen, tämä on sen testamentin veri, jonka Jumala on teille määrännyt. Lisäksi hän pirskotti verellä sekä tabernaakkelin että kaikki palvelusastiat. Ja melkein kaikki on lain mukaan puhdistettu verellä, ja ilman verenvuodatusta ei ole remissiota. Siksi oli välttämätöntä, että taivaan asioiden mallit puhdistettiin näillä,
vaan taivaalliset asiat paremmilla uhreilla kuin nämä. Sillä Kristus ei mene käsillä tehtyihin pyhiin paikkoihin, jotka ovat totuuden hahmoja, vaan itse taivaaseen, nyt ilmestyäkseen meidän puolestamme Jumalan kasvojen eteen, eikä hänen tulisi uhrata itseään usein. Niin kuin ylimmäinen pappi menee joka vuosi pyhään paikkaan muiden veren kanssa, sillä silloin hänen on täytynyt usein kärsiä maailman perustamisesta asti. Mutta nyt kerran maailman lopussa hän on ilmestynyt poistavansa synnin uhraamalla itsensä. Ja niin kuin ihmisille on määrätty kerran kuolla, mutta tämän jälkeen tuomio. Niinpä Kristus tarjottiin kerran kantamaan monien synnit, ja niille, jotka häntä odottavat, hän ilmestyy toisen kerran ilman syntiä pelastukseksi. Sillä ei ole mahdollista, että härkien ja vuohin veri ottaisi pois synnit. Hebrealaiskirje 10:4. Kun siis, veljet, on rohkeutta mennä Jeesuksen veren kautta pyhimpään, Hebrealaiskirje 10:19. Kuinka paljon ankaramman rangaistuksen arvoinen, luulkaa te, pidetään sitä, joka on tallannut Jumalan pojan jalkojen alle ja on laskenut sen liiton veren, jolla hänet pyhitettiin. Epäpyhäksi ja tehnyt hengestä huolimatta. Armosta? Hebrealaiskirje 10:29. Ja Jeesukselle, uuden liiton välittäjälle, ja pirskotusvärel, joka puhuu parempaa kuin Aabelin. Hebrealaiskirje 12:24. Sillä niiden petojen ruumiit, joiden veren ylimmäinen pappi tuo pyhäkköön synnin tähden, poltetaan leirin ulkopuolella. Sen tähden myös Jeesus, pyhittääkseen kansan omalla verellään, kärsi portin ulkopuolella. Hebrealaiskirje 13:11-12. Nyt rauhan Jumala, joka toi kuolleista, meidän Herramme Jeesuksen, tuon suuren lammasten paimenen, iankaikkisen liiton veren kautta. Tehköön sinut täydellisiksi kaikissa hyvissä teoissa, jotta täytät hänen tahtonsa ja tekee sinussa sitä, mikä on otollista. Hänen silmissään, Jeesuksen Kristuksen kautta. Jolle olkoon kunnia aina ja iankaikkisesti. Aamen. Hebrealaiskirje 13:20-21. Valitut Isän Jumalan ennaltatietämisen mukaan hengen pyhityksen kautta kuuliaisuuteen ja Jeesuksen Kristuksen veren vihmotukseen, armo teille ja rauha, lisääntyköön. 1. Pietari 1:2. Sillä te tiedätte, ettette ole lunastetut katoavilla esineillä, kuten hopealla ja kullalla, teidän turhasta puheestanne, jonka olette perineet isiltänne, mutta Kristuksen kalliilla verellä. Sin virheettömän ja tahrattoman karitsan, 1. Piet. 1:18-19. Mutta jos me vaellamme valkeudessa, niin kuin hän on valossa, meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa. Veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. 1. Jo. 1:7. Tämä on se, joka tuli veden ja veren kautta, Jeesus Kristus, ei vain vedellä, vaan vedellä ja verellä. Ja henki on se, joka todistaa. Koska henki on totuus. Sillä kolme on, jotka todistavat taivaassa, Isä, Sana ja Pyhä Henki. Ja nämä kolme ovat yksi. Ja on kolme, jotka todistavat maan päällä, henki, vesi ja veri. Ja nämä kolme ovat yhtä mieltä. Jos me otamme vastaan ihmisten todistuksen, on Jumalan todistus suurempi, sillä tämä on Jumalan todistus, jonka hän on todistanut pojastaan. 1. Jo. 5:6-9. Ja Jeesukselta Kristukselta, joka on uskollinen todistaja ja kuolleiden esikoinen ja maan kuningasten ruhtinas. Hänelle, joka rakasti meitä ja pesi meidät meidän synneistämme omalla verellään. Ja on tehnyt meistä kuninkaita ja pappeja Jumalalle ja Isälleen. Hänelle olkoon kunnia ja valta aina ja iankaikkisesti. Aamen.
Ilmestyskirja 1:5-6. He lauloivat uutta laulua sanoen, sinä olet arvollinen ottamaan kirjan ja avaamaan sen sinetit. Sillä sinut on tapettu ja olet lunastanut meidät Jumalalle verelläsi kaikista sukukunnista ja kielistä ja kansasta ja kansakunta. Ilmestyskirja 5:9. Ja minä sanoin hänelle, Herra, sinä tiedät sen. Ja hän sanoi minulle, nämä ovat ne, jotka ovat tulleet suuresta ahdistuksesta ja ovat pessyt vaatteensa ja valkaisseet ne karitsan veressä. Ilmestyskirja 7:14. Ja he voittivat hänet karitsan verellä ja todistuksensa sanalla, eivätkä he rakastaneet elämäänsä kuolemaan asti. Ilmestyskirja 12:11. Ja minä näin taivaan avautuvan, ja katso, valkoinen hevonen. Ja hänen selässään istuvaa kutsuttiin uskolliseksi ja totiseksi, ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaudessa. Hänen silmänsä olivat kuin tulen liekki, ja hänen päässänsä oli monta kruunua. Ja hänelle oli kirjoitettu nimi, jota ei kukaan muu tuntenut kuin hän itse. Ja hän oli pukeutunut vereen kastettuun vaippaan, ja hänen nimensä kutsutaan Jumalan sanaksi. Ja sotajoukot, jotka olivat taivaassa, seurasivat häntä valkeilla hevosilla puettuna hienoon, valkoiseen ja puhtaaseen pellavavaatteeseen. Ilmestyskirja 19:11-14. Katsokaamme lujasti Kristuksen verta ja katsokaamme, kuinka kallisarvoinen hänen verensä on Jumalan silmissä, pelastuksemme vuodatettuna on saanut parannuksen armon koko maailmalle. 1. Klemensin kirje korintolaisille 4:5. Ja he antoivat hänelle merkin, että hän ripustaisi talostaan helakanpunaisen köyden. Sen avulla, että Herramme veren kautta tulisi lunastus kaikille, jotka uskovat ja toivovat Jumalaan. Näettekö, rakkaani, kuinka tässä naisessa ei ollut vain uskoa, vaan myös profettia. 1. Klemensin kirje korintolaisille 6:10. Kunnioittakaamme Herraamme Jeesusta Kristusta, jonka veri on annettu meidän edestämme. 1. Klemensin kirje korintolaisille 10:6. Rakkauden kautta Herra liitti meidät itseensä, kun taas rakkaudesta, jota hän osoitti meitä kohtaan, meidän Herramme Jeesus Kristus antoi oman verensä meidän edestämme Jumalan tahdosta. Hänen lihansa meidän lihaksemme, hänen sielunsa meidän sielumme puolesta. Klemensin ensimmäinen kirje korintolaisille 21:7. Sen tähden Herramme lupasi antaa ruumiinsa kadotukseen, jotta me syntiemme anteeksi saamisen kautta tulisimme pyhitetyiksi. Hänen verensä pirskottamalla. Sillä näin sanoo Raamattu, hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, hän on turmeltunut meidän pahojen tekojemme tähden. Hänen verensä kautta me olemme parattuja. Hänet vietiin kuin lammas teurastettaviksi, ja niin kuin lammas keritsijöidensä edessä on mykkä, joten hän ei avannut suutaan. Yleinen Barnabaan kirje 4:1-3. Kuinka te olette Jumalan seuraajina ja Kristuksen verellä yllyttäneinä tehneet täydellisesti sen työn, joka oli teille luonnollinen? Ignatiuksen kirje Efesolaisille 1:3. Ignatius. Tätä kutsutaan myös Teoforukseksi, pyhään kirkkoon, joka on Thraasissa Aasiassa, Jumalan, Jeesuksen Kristuksen isän, rakas, valittu ja Jumalan arvoinen, jolla on rauha Jeesuksen Kristuksen. Meidän toivomme lihan ja veren ja kärsimyksen kautta, ylösnousemuksessa, joka on hänen kauttaan, jota minäkin tervehdin sen täyteydessään. Syön apostolisessa luonteessa ja toivotan sille kaikkea iloa ja onnea. Ignatiuksen kirje trälilaisille 1:1. Sen tähden, pukeutukaa sävyisyyteen, uudistukaa uskossa, se on Herran lihassa. Rakkaudessa, toisin sanoen Jeesuksen Kristuksen veressä.
Ignatiuksen kirje trallilaisille 2:7. Minä tahdon Jumalan leipää, joka on Jeesuksen Kristuksen liha, Daavidin siemenestä ja juoma. Jota kaipaan, on hänen verensä, joka on katoamaton rakkaus. Ignatiuksen kirje roomalaisille 3:5. Ignatius, jota kutsutaan myös Theophoruks. Isän Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen seurakunnalle, joka on Filadelfiassa Aasiassa, joka on saanut armon. Syön lujasti Jumalan sovinnossa ja iloitseen iankaikkisesti meidän Herramme kärsimyksestä ja täyttynyt kaikessa armossa hänen ylösnousemuksensa kautta. Mutta minäkin tervehdin Jeesuksen Kristuksen veressä, joka on meidän iankaikkinen ja tahraton. Ilo. Varsinkin jos he ovat ykseydessä piispan ja hänen kanssaan olevien presbyytterien ja Jeesuksen Kristuksen mielen mukaan nimitettyjen diakonien kanssa. Kunka hän on asettanut oman tahtonsa mukaan kaikella lujuudella pyhällä hengellään. Sillä meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen liha on vain yksi. Ja yksi malja hänen verensä yhteydessä, yksi alttari. Ignatiuksen kirje filadelfalaisille 1:11. Sillä minä olen huomannut, että olette pysyneet järkkymättömässä uskossa, niin kuin olisitte naulittu meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ristille sekä lihassa että hengessä. Vahvistetaan rakkaudessa Kristuksen veren kautta, olla täysin vakuuttunut niistä asioista, jotka liittyvät Herraamme. Ignatiuksen kirje smyrnalaisille 1:3. Älköön kukaan pettäkö itseään, sekä ne, jotka ovat taivaassa, että kirkkauden enkelit ja ruhtinaat, olivatpa ne näkyviä tai näkymättömiä, elleivät he usko Kristuksen vereen, se on heille tuomio. Ignatiuksen kirje smyrnalaisille 2:12. Tervehdin erittäin arvokasta piispaasi ja kunniallista presbyyttäriäsi ja sinun diakonisi, kanssapalvelijani, ja te kaikki yleensä ja jokainen erikseen. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja hänen lihassaan ja veressään, hänen intohimossaan ja ylösnousemuksessaan sekä lihallisesti että hengellisesti ja Jumalan yhteydessä sinun kanssasi. Ignatiuksen kirje smyrnalaisille 3:22, jolle kaikki on alistettu sekä taivaassa että maan päällä, jota kaikki elävät olennot kumartavat, joka tulee elävien ja kuolleiden tuomariksi. Jonka verta Jumala vaatii niiltä, jotka häneen uskovat. Polykarpoksen kirje filippiläisille 1:7. Mutta ne, jotka eivät pidä hänen käskyjään, pakenevat elämäänsä ja ovat sen vastustajia. Ja ne, jotka eivät noudata hänen käskyjään, antautuvat kuolemaan, ja jokainen on syypää omaan vereensä. Hermaksen 3. kirja 10:13. Sen tähden he pohtivat keskenään, menivätkö pois ja näyttäisivätkö nämä asiat Pilatukselle. Kun he vielä ajattelivat sitä, nähdään taivaat jälleen avautuvan ja erään miehen laskeutuvan alas ja menevän hautaan. Sadanpäällikkö ja hänen kanssaan olleet näkivät nämä asiat, kiiruhtivat he yöllä Pilatuksen luo. Jättäen haudan, jota he vartioivat, ja julistivat kaiken, mitä olivat nähneet, suuresti ahdistuneina ja sanoivat, totisesti hän oli hänen poikansa. Jumala! Pilatus vastasi ja sanoi, minä olen puhdas Jumalan pojan verestä, mutta te olette tämän päättäneet. Sitten he kaikki lähestyivät ja rukoilivat häntä ja pyysivät häntä käskemään sadanpäällikköä ja sotilaita olemaan sanomatta mitään siitä, mitä he olivat nähneet. Sillä on parempi, sanovat he, että olemme syyllistyneet suurimpaan syntiin Jumalan edessä ja ei joutuisi juutalaisten käsiin ja joutuisi kivitetyksi. Pilatus kielsi siis sadanpäällikköä ja sotilaita olemaan sanomatta mitään. Kadonnut evankeliumi Pietarin 1:11 mukaan. Sitten tuli Jumalan sana Aadamille ja sanoi hänelle, oi Adam, niin kuin sinä vuodatit veresi, niin minä vuodatan oman vereni,
kun tulen lihaksi sinun siemenestäsi, ja niin kuin sinä kuolit, oi Adam, niin minäkin kuolen. Ja niin kuin sinä rakensit alttarin, niin minä teen sinulle alttarin maan päälle, ja niin kuin sinä uhrasit veresi sen päällä, niin minäkin uhraan vereni alttarilla maan päällä. Ja niin kuin sinä haasit anteeksiantoa tuon veren kautta, niin minäkin teen vereni syntien anteeksiantamukseksi ja pyyhin pois rikkomukset siitä. Ensimmäinen Aadamin ja Eevan kirja 24 suhde 4-5. Taas, mitä tulee elämän vedestä, jota etsit, sitä ei anneta sinulle tänä päivänä, mutta sinä päivänä, jona minä vuodatan vereni sinun päähäsi Golgatan maassa. Sillä minun vereni on oleva elämän vesi sinulle tuolloin, eikä yksin sinulle, vaan kaikille niille siemenistäsi, jotka uskovat minuun, että he saavat levätä ikuisesti. Ensimmäinen Aadamin ja Eevan kirja 42 suhde 7-8. Jumala sanoi edelleen Aadamille, näin tapahtuu myös minulle maan päällä. Kun minut lävistetään ja veri virtaa verta ja vettä kyljestäni ja valuu ruumiini yli, mikä on todellinen uhri, ja joka uhrataan alttarilla täydellisenä uhrina. Ensimmäinen Aadamin ja Eevan kirja 69 suhde 6.